Mukavaan YouTube. Tänään meillä on Minecraftia osa 1. Ja tää nyt on lyhyt syy. Tää äskeinen rekordi jotenkin niin meni pieneen. Joten siinä mä tein tän talon. Ja toi mun mummo oli vähän häiritsemään, niin nyt toivottavasti se niin ei tule. Ja nyt tästä tehdään tämä katto loppuun. Ja sitten saatetaan ja sitten vähän sisustellaan tätä paikkaa. Että ei sen kummempaa. Ja mä aion tehdä näitä videoita niin pitkiä, siis videosta niin pitkiä, koska mä huokaan näyttä kertaa. Se on vaan totuus. Älkää sen takia disliket tätä videota ja kaikkia näitä tulevia videoita, mitä mä tästä teen. Nää vois mennä pois. Ja laitetaan tässä nämä. Ja voitaisiin tehdä ruokapöytä. Jee. Okei, no tehdään vaikka näistä. No niin, tästä näin ja näin. Okei, tää on ehkä vähän turhan korkealla. Joten ei ehkä tähän noista, vaan laitetaan se vaikka tolleen. Se on ihan hyvä. Se on hyvän näköinen. Joo. Hyvä. Hetkonen. Ei ole ihan vielä hyvän näköinen. Noin. Nyt se on ihan ok näköinen. Tiedät. Hetkonen. Joo. Missä mun leipä? Ai tossa. Noin. Ja tosiaan tässä sakesta, aina kun on yö, niin mä pistän monsterit päälle, mutta aina kun on päivä, niin mä en pidä niitä päällä. Ja tää talo voisi olla tästä lähtien teidän katsojien talo. Että, joo. Ja sitten mennään tänne mun eeppiseen uuteen tönöön, joka ei ole niin tönö kuin toi teidän tönö. No niin, valaistaan. Ja joskus tästä saattaa tulla vähän niinku kavereiden kanssa videoita. En tiedä. Mutta nyt pistetään sitten vaikka tohon. Mutta tähän asti se olisi.